Siinä oli semmoista touhua sillä videolla ja nyt on taas käsky käynyt ja ylemmältä taholta ja minähän kyllä mielelläni suostun auttamaan korkeitakin tahoja. Ja on jotain tärkeää asiaa herralla. Tervetuloa. Kiitos. Niin, mikäs nyt on? Herra puheenjohtaja, lausun ensinnäkin sydämelliset kiitokseni siitä positiivisesta sekä myöskin negatiivisesta kritiikistä, jota aikaisemmissa ohjelmissani olen teiltä saanut. Minulta. En vaan katsojilta. Joo. No niin, menemme asiassa eteenpäin. Olen samaa mieltä. Ja näin kesän kuumimpina aikoina, jolloin jolloin kesälomakausi on vilkkaimmillaan, on syytä kiinnittää huomiota autojen turvallisuuteen. Nytkö vasta sitä talvirenkaita vaihdetaan? Hissun kissun vaapulavissun hyvää tulee, sanoi vanha kansa jo aikoinaan. Kyllä. Nyt kun huoltamot ovat myöskin henkilökuntapulan koettelemia, on syytä korostaa omatoimista auton kunnostusta. Suosis suomalaista ajan ladalla. Mutta jos haluat päästä myöskin liikkeelle, sinun täytyy tietää, millä tavalla omatoimisesti voidaan auton renkaat tasapainoittaa sekä myöskin pumpata. Onko nyt siitä kyse? Siitä on nyt kyse. Tämä on vakavaa asiaa siinä mielessä, että minulla on tässä rengas ja tässä pumppu. Nämä ovat juuri ne tarvikkeet, joita tarvimme silloin, kun pumppaamme renkaaseen ilmaa. Tämä meni läpi. No niin, minä laitan pumpun nyt vaikka tähän päälle. Tämä on Irenen mönkijän rengas. Minun täytyi turvautua tähän, koska automme eivät lähteneet tänä aamuna liikkeelle. Enkä saanut onko tuo hattu, tänne autoa pois? Kyllä. Se on hattu. Hattu otettiin pois. Mä panen sen nyt vaikka ihan snadiksi hetkeksi tuohon tyrkkarin päälle. Ja nyt koska tämä tärkeä asia nyt pääsee vauhtiin? Nyt. Jaha. Mönkijän rengas on periaatteeltaan samanlainen kuin auton rengas. Kumi päällä ja ilma siellä sisäpuolella. No, panemme tämän niin sanotun klubiston tuohon päälle. Noin. Lukitsemme sen. Mut jos tuota, näin. Siellä on jo ilmaa, niin mitä sinne enää ilmaa? Sieltähän pääsi sitä ilmaa ihan himpun verran ulospäin tulemaan. Ja se tarkoittaa sitä, että renkaan paine tuolla sisäpuolella laskee. Selvä. Niin on. Se on selvä. Se on selvä. Ja nyt pumppuamme. No niin. Tämähän alkaa olla taas sitä paljon, että eiköhän tämä oho. Niin on, sehän nousee kuin ahteen palkka tasaisesti, mutta korkealle. Nyt on syytä ottaa lukitus pois päältä. Niin on. Ja huomaamme, että se laskee kuin sorsan palkka. Äkkiä ja pohjalle. Joo. No niin. Joko nyt tämä täysjärkisten homma voidaan lopettaa? Niin, tuo täysjärkisten homma voidaankin lopettaa, mutta me sosiaalidemokraatit jatkamme tätä omaa puurastusta. Minä tempasen kyllä videon päälle. Jos olette vielä hetken hiljaa, niin minä sanon, että mönkijällä ei sitten kannata tuonne tien päälle lähteä. Siinä voi nimittäin käydä köpelösti. Minä vien tämän tuonne Irenen mönkijään takaisin, niin se pääsee hurjastelemaan kaislikossa. Näkemiin. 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 Näkemiin.
Näkemiin. Kikku!